Nyt on lateenkoneessa saanut vähän uutta lisälaitetta. Mä kehitin tommosen karsimakourasysteemin kautta joukkokäsittelykouran tähän lisäksi. Tässä on nämä karsimaterät. Ja sitten täällä alla on vastapeluri, joka sitten kääntyy tänne näin. Ja tällä isommalla leikkuuterällä niin säädellään sitten sen puun paksuuden myötä sitten mistä se karsii sitten. Ja tämä joukkokäsittelijä toimii sitten silleen, että se pitää ne isommat ja pienemmät risut tässä pystyssä ja voit aina ottaa uuden ja uuden. Ja se kerää tähän sitten niin paljon kuin tuo terä antaa myöten niin tavaraa ja tämä pitää sitä kiinni. Sitten kun aina seuraavan katkaiset, niin tämä käy auki ja menee takaisin kiinni ja se pitää pystyssä sitten niitä risuja kautta, pajuja kautta, mitä nyt ikinä tällä tehdään. Maalia vaan ja ruvetaan kokeilemaan sitten, miten se toimii.